Ja kuten luvattu tässä toisella videolla, joka julkaistaan nyt näin pääsiäisen vuoksi hieman poikkeuksellisesti, koska tämä pitkä pääsiäisviikonloppu syö 2 työpäivää tästä sopivasti just 2 viimeisen luentoviikon ajalta, niin tässä jälkimmäisessä 14 viikon luennossa keskitytään nopeasti kertaamaan koko kurssin asia sekä annetaan jotain vinkkejä siitä, miten tenttiin kannattaa valmistautua. Eli jos olette katsonut nämä kaikki aiemmat videot läpi, olette katsonut, tehnyt viikkotehtäviä ja muuta, niin tämän viimeisen luennon uusi asia on ainoastaan tenttiin valmistautuminen, joka on tuossa videon loppupuolella. Eli voitte skipata suoraan sinne. Viikkotehtäviä tämän viikon osalta ei enää julkaista lisää, mutta jos teillä on vielä projektiin liittyen kysymyksiä, niin niihin teitä autetaan, tai projektin kanssa teitä vielä viikkotehtävissä tai viikkotapaamisissa autetaan. Eli käykää siellä, jos tarvitsette apua, käykää katsoa, miten tenttiin kannattaa valmistautua, ja siinä vaiheessa tämän kurssin luennot alkaa olemaan taputeltu. Joten mennään viimeisen kerran itse esitykseen. Elikkä tällä viimeisellä luennolla ei varsinaisesti käydä läpi enää mitään uutta asiaa, vaan ainoastaan lyhyesti kerrataan kaikki se, mistä tällä kurssilla on puhuttu. Käydään läpi kurssin pääkohdat lyhyesti, jotta saatte jonkunlaisen ajatuksen siitä, että minkä tyylisiä asioita lähdette kurssin tenttiä vasten kertaamaan ja käymään läpi, että nyt ylipäänsä saatte valmistauduttua, koska kurssillahan on tosiaan massiivinen määrä erilaisia opeteltuja asioita. Ja se, että nyt tässä kurssin päätteeksi teille annettaisiin kaikki 3 kirjaa noin 1500-1800 sivua sisältävä materiaali läpikäytäväksi, olisi hienoisen epäreilua, joten käydään tähän loppuun vielä lyhyesti jotain yhteenvedonomaista siitä, mitä tällä kurssilla on käsitelty. Kaikkihan lähti liikkeelle käytännössä von Neumann arkkitehtuurista. Eli tietokoneet keksittiin sitä varten, että pystytään suorittamaan kompleksisia laskuja, pystytään tekemään sellaisia asioita, joita on päässä hirmu hankala laskea tai varsinkin hidasta tehdä, ja tämän toiminnan nopeuttamiseksi saadaan laskukoneita, jotka pystyy murtamaan esimerkiksi vaikka sotilassalauksia tai tekemään jotain alkeellista laskemismallinnustoimintaa auttamaan matemaatikkoja työssään. No nopeasti kuitenkin huomattiin, että tietokoneen rakentaminen aina yhtä tiettyä tehtävää varten on hyvin työlästä ja oikeastaan tarpeetonta. Ja aloitettiin miettimään sitä, että miten me voitaisiin periaatteessa rakentaa sellainen tietokone tai sellainen konsepti, jolle pystytään antamaan aina eri tehtäviä ja se niitä suorittaa parhaan kykynsä mukaan. No, tätä varten keksittiin luonnollisesti jonkunlainen käyttöjärjestelmä tai oikeastaan se niin kuin käskylogiikka, millä laitteisto toimii. Tuli siirrettävää ohjelmointikieltä ja mikä kaikista tärkeintä, määriteltiin von Neumann arkkitehtuuri, joka siis eriyttää muistinhallinnan, syötteiden käsittelyn, syötteiden tulostamisen ja laskennan ja sen laskentayksikön ohjelmoinnin eri konsepteiksi ja eri palikoiksi, joita voi ohjata ja muuttaa ajonaikaisesti. Käytännössähän tästä järjestelmästä, missä meillä on syötteitä, tulosteita, muisti ja käsittelyyksikkö, suoritin, jossa on sisällä annettu ohjelmakoodi, ja ne varsinaiset kontrollitoiminnallisuudet ei olla itse asiassa menty vielä mihinkään. Sama periaate toimii edelleen tänäkin päivänä tietokoneen pohjana, joskin meillä tietysti laitteita ja apulaitteita, jotka nopeuttaa sitä toimintaa, on hyvin paljon. Ja tosiaan, jos ajatellaan tätä tähän asti opittua tässä kurssin kontekstissa, niin tietenkin nykyään meillä on raudan päällä pyörivä käyttöjärjestelmä, kirjastot, ajurikirjastot, frameworkit ja lopullisesti itse varsinaiset ohjelmistot, jotka siinä raudassa pyörii.
Ja tällä kurssilla tosiaan ollaan keskitytty pitkälti siihen, että mitä tuossa raudan ja softan rajapinnassa tapahtuu milläkin hetkellä, joko suorittaessa yksittäistä ohjelmaa tai käyttäessä apulaitteita, tai silloin, jos me siirrellään suoritusvastuita tai vaihdetaan ajossa olevia ohjelmia. No, tietysti, jos katsottiin myös ihan oikeita esimerkkejä, tässä nyt vielä kertaalleen Androidin koko softastäkki Linuxin kernelistä varsinaisiin ohjelmiin asti. Sen lisäksi tutustuttiin toisella puolella myös hyvin lyhyesti siihen, miten eri rauta-arkkitehtuurit poikkeaa toisistaan, vaikkakin ne pitkälti yhteen sopivia nykyään keskenään kaikki nämä pääalustat onkin, toisin kuin esimerkiksi vielä 80-luvulla, milloin Briteissä, Jenkeissä, Ranskassa ja no, Itä-Euroopassa rautaesiirrytkun takana oli ihan erilaiset laitteet, niin joka tapauksessa näissä kaikissa on jonkinlaisia toiminnallisia eroja. No, on se sitten siinä käyttöjärjestelmän arkkitehtuurissa tai siinä, miten raudassa sisällä asiat on toteutettu keskenään sisäisesti. Ja ylipäänsä koko kurssilla oli ajatuksena, tai on ollut ajatuksena keskustella siitä, että miten nämä eri käskykirjastot hienoisesti poikkeaa toisistaan ja miten koko laitteisto on rakennettu. Käytännössähän meillä on käskykirjastoja, mutta kaikki on enempi tai vähempi sen abstraktiopyramidin tai abstraktiomuurin osiksi rakennettuja osia. Eli meillä on matalan tason käskyjä, joilla voidaan toteuttaa keskitason käskyjä, joilla voidaan toteuttaa korkean tason käskyjä. Ja kaiken alapäästä löytyy sitten esimerkiksi assembly-kuvaus ja assembler, joka sitten muuttaa näitä käskyjä ihmisten luettavasta tai koodarin kehittämästä muodosta niiksi komennoiksi ja signaaleiksi, joilla se sitten tapahtuu raudan puolella. No, arkkitehtuureista puhuttiin myös systeemiohjelmoinnin puolella. Tällä kurssillahan projektityönä oli yksi vaihtoehto rakentaa shelli sekä sen lisäksi tietysti tutustua siihen, miten tämä kokonaisuus toimii, jotta pääsette työskentelemään ja työskentelemään sellaisessa ympäristössä ja sellaisilla laitteilla, jotka on tätä normaalia varusohjelmistotason alapuolella olevaa juttua. No, ylipäänsä käyttöjärjestelmää, kun määriteltiin, että mitä se tekee, mitä siitä löytyy, minkälaisia kaikenlaisia asioita sillä pitää pystyä tekemään, niin tunnistettiin hyvin nopeasti kolme pääominaisuutta. Eli käytännössä virtualisointi, joka huolehtii siitä, että järjestelmillä on ne omat kivat hiekkalaatikot, joissa ne pystyy työskentelemään, ja käyttöjärjestelmän hommaksi jää sitten enempi tai vähempi hallinnoida näitä ja mahdollistaa näihin virtualisointeihin tai hiekkalaatikoihin asioiden, resurssien ja juttujen tuottaminen ja toteuttaminen. Sen lisäksi, että virtualisoitiin muun muassa suoritinta ja muistialuetta, niin tietenkään meillä me ei myöskään voida elää systeemissä, missä meillä ei ole kuin yksi asia kerrallaan ajossa, joten puhuttiin myös samanaikaisuudesta ja siitä, miten tietokoneet käytännön tasolla toteuttaa tämän, että meillä voi olla monta prosessia, monta ohjelmaa samaan aikaan suorituksessa tai ainakin siten suorituksessa, että ne käyttäjälle vaikuttaa samaan aikaan käynnissä olevilta, vaikkakin tietysti suorittimella ei kerrallaan voi olla kuin yksi asia ajossa. Ja viimeisenä asiana virtualisoinnin ja samanaikaisuuden mahdollistamisen kanssa puhuttiin myös pysyvyydestä, eli siitä, miten nämä järjestelmät tallentaa tietoa, miten ne tallentaa informaatiota siten, että se pystytään noutamaan tarvittaessa, tiedetään missä se on, miten se järjestelmä rakennetaan ja mahdollisesti myös hieman siitä, että miten se järjestelmä korjataan, jos meillä sattuu joku pienimuotoisempi tai vähempi fataali tilanne, missä meillä jää kirjoitus kesken tai vaihtoehtoisesti joku muistipalikan piiri ei enää toimikaan, joten miten me pystytään tällaista ongelmaa kiertämään. Käytännössä näistä kolmesta asiasta kannattaa muistaa myös se, että vaikka ne onkin varmasti tärkeitä asioita ja tärkeimmät asiat, jotka käyttöjärjestelmän pitää pystyä toteuttamaan, resurssien jakaminen, samaaikaisuus ja pysyvyys,
niin niillä voi myös olla muita ominaisuuksia tai suunnitelmia tai perusteita sille, miten ne on suunniteltu. Mutta koska tällä kurssilla pysyteltiin pitkälti lähes pääosin ainoastaan tällaisten isojen käyttöjärjestelmien, kokonaisten järjestelmien mittakaavassa, niin tietysti se tarkoittaa sitä, että meillä nämä käyttöjärjestelmät, Linuxit, Windowsit, Applen jutut, kännykät, mitä tietokoneet, pöytäkoneet, muut, mistä me puhutaan, vaatii sitä, että niillä pitää olla hyvin paljon mahdollisuuksia toimia erilaisissa konteksteissa. Kun taas, jos me tehdään joku käyttöjärjestelmä, joka tekee vain yhtä asiaa tai muutamaa asiaa, niin me voidaan päästä hyvinkin pienellä systeemillä eteenpäin. Ja siinä saattaa suunnittelu lähtökohtana nopeuden, tehokkuuden ja yhteensopivuuden sijaan olla esimerkiksi vaikkapa joku energiatehokkuus, turvallisuus tai absoluuttinen reaaliaikaisuus, jolloin vaatimuksena on se, että tapahtui mitä tahansa, niin läpi tulla tai sisään tuleva syötesignaali, pollattu sensorilaite pääsee välittömästi läpi ja, siihen, ja se pystyy välittömästi toteuttamaan sen asian, mitä se sensori itse asiassa on, mitä varten se on olemassa ja mitä sillä seurataan. No, järjestelmäkutsuja ja kirjastofunktioita tämmöisissä niin kuin käyttöjärjestelmissä, joita me tässä kurssilla katseltiin tosiaan, niitä on vanhoista legacy-systeemeistä 50 muutamiin satoihin, ja kuten kurssin jälkimmäisessä osassa puhuttiin, ei varmastikaan ole yliopistokurssilla hyödyllistä käydä niitä yksi kerrallaan läpi, mutta näillä noin 250-300 järjestelmäkutsulla kuitenkin kaikki saadaan toteutettua, mitä on tarvitsisi toteuttaa. Ja jos tämän kurssin harjoitustyön, sen Linuxin osuun, tai sen Linuxin osaprojektin, missä tehdään muutoksia kernelin toteutatte, niin te näette myös, miten tällaisia järjestelmiä kutsuja voidaan tehdä lisää. Eli käytännössä näillä yleiskäyttöisillä funktioilla me saadaan koko systeemi pyörimään, ja kun me on riittävä nippu erilaisia käskyjä ja komentoja määritelty, ja se, miten ne toteutetaan, niin siinähän meillä käytännössä käyttöjärjestelmä jo alkaa olemaan. No, siinä asia yhteydessä, kun puhuttiin, että mikä on suoritin, mikä on muisti, miten apulaitteita käytetään, miten dataa tallennetaan, luetaan muuta, niin määriteltiin myös kutakuinkin tämmöinen periaatteellinen kuvaus modernille tietokoneelle. Tässä tapauksessa nyt sanotaan vaikka PC-laitteelle. Meillä on siis suoritin, meillä on muistia, meillä on hidastamassa muistia, meillä on vähän nopeampaa käytännössä niin kuin ajoaikaista muistia. Sen lisäksi meillä on erilaisia apulaitteita, joista varmasti suurimmalle osalle meistä, minä mukaan lukien, tavallisin ja keskeisin suoritustehon kannalta hyödyllinen apulaite on varmastikin näytönohjain, mutta periaatteessa näytönohjainkin on ainoastaan yksi apulaite muiden joukossa. Se, missä se on kiinni, miten nopealla yhteydellä, ja minkälaisessa väylässä, se on sitten arkkitehtuurista kiinni ja käyttötarpeesta kiinni. Laitteet, joiden pitää pystyä nopeeseen kommunikointiin, niiden pitää olla lähempänä suoritinta. Sellaiset asiat, joita tarvitaan jatkuvasti sisäisen logiikan pyörimiseen, niiden pitää pystyä olemaan suorittimen omassa muistissa. Kaikkia muita asioita voidaan siirrellä käyttömuistiin tai mahdollisesti latailla tarpeen mukaan sitten levyiltä, jotka nyt voi olla siinä laitteen omissa väylissä tai verkossa tai USB-tikulla, missä ovatkaan. Ne on kuitenkin IO-laitteita, jotka on sitten hitaammilla kytkennöillä kiinni siinä varsinaisessa tietokoneessa. Ja ylipäänsä se, mikä on keskeistä ymmärtää tässä, on se, että käytännössä tietokone ja se, mitä suoritin näkee, on hyvin yksinkertainen kokonaisuus. Meillä on IO-tapahtumia, meillä on piirejä, jotka mahdollistaa IO-tapahtumat erilaisiin laitteisiin, syötelaitteisiin, verkkolaitteisiin muualle. Meillä on muistia ja meillä on esimerkiksi ja sitten suorittimessa meillä on erilaisia kytkentöjä, mitkä mahdollistaa sen
tapahtumien tulostamisen, näyttämisen, esittämisen niissä muodoissa, mitä laitteita meillä nyt ylipäänsä on kytkettynäkään. Suorittimelle kaikki, mitä siellä pään sisällä tapahtuu, on konekielisiä komentoja ja yksittäisiä arvoja, joita sitten väylää pitkin siirrellään laitteisiin ja annetaan ohjeita joko piirtää tietyn värisiä pikseleitä tai tulostaa tiettyjä merkkejä tai tehdä jotain muuta vastaavaa. Ja ylipäänsä kanoninen laite, joka oli siis kuvaus siitä, miten yleisellä tasolla ne tämmöiset kytketyt laitteet toimii ottamatta kantaa siihen, mikä se tarkalleen ottaen on, yleinen ideaali, niin käytännössä meillä on tila, annettu käsky ja datarekisteri. Käyttöjärjestelmä hommana on käydä katsomassa aina silloin tällöin, mikä tila siinä laitteessa on päällä. Jos se ottaa käskyjä vastaan tai on saanut suorituksen valmiiksi, se lukee datarekisteristä joko saadut tiedot tai sitten työntää datarekisteriin lisää asioita ja antaa käskyn, että mitä tälle datarekisterissä olevalle asialle nyt pitäisi tehdä. Sen jälkeen se laite lasketaan tekemään omiaan ja se ilmoittaa käyttöjärjestelmälle, kun se on taas seuraavan kerran valmis tekemään jotain. Se, mitä siellä laitteen sisällä tapahtuu, ei itse asiassa ihan hirvittävän paljon kiinnosta sitä käyttöjärjestelmää itsensä. Sen takia, koska se ajuri tai käyttöjärjestelmä ylipäänsä kommunikoi sen liittymärajapinnan kanssa. Se näkee, mitä se kone on tekemässä, se näkee, pystyy antamaan sille käskyjä ja se pystyy lukemaan ja kirjoittamaan siihen laitteeseen, joka sitten jatkaa hommiaan sen mukaan, miten se on itse koulutettu toimimaan. Eli käytännössä se suoritin tai päätietokone ohjaa tätä apulaitetta tai toista laitetta, jonka sisällä on sitten oma suoritin, omat muistit ja omat muut tarvittavat komponentit. No, kaikkihan pyörii tällä, eli meillä oli assembly-kuvauksesta lyhyt ohjelmointiesimerkkikin. Eli käytännössä huolimatta siitä, mitä ohjelmointikieltä me käytetään, miten me asioita rakennetaan, niin kaikki lopulta päätyy assembly. Kaikki on lopulta esitettävinä assembly-kuvauksena tai assembler-kielellä konekielisiksi käännettynä asioina. Tähän liittyy myös kaksivaiheinen kääntäminen ja ylipäänsä se, että me voidaan käyttää tietysti asiaan kuuluvia työkaluja asioiden hoitamiseen, mutta lopulta, kun me mennään sitä abstraktiopuuta tai abstraktiomuuria tai pyramidia alaspäin, me päädytään aina lopulta näihin samantyyllisiin hyvin yksikäsitteisiin ja yksinkertaisiin käskyihin, joilla se koko järjestelmä toimii. No, kaksosaisessa kääntämisessä tietysti keskeinen asia, minkä se mahdollisti, oli se, että me voidaan pelata eri ohjelmointikielien vahvuusalueilla. Meillä ei tarvitse olla yhtä juttua, mikä tekee huonosti kaikkea. Meillä voi olla erikoistuneita toimintoja, meillä voi olla erikoistuneita kieliä, erikoistuneita työkaluja, ja niillä kaikilla on oma kääntäjänsä, joka kääntää siitä sitten virtuaalikoneelle tai tälle Common Language-infrastruktuurille, oli se sitten mikä tahansa, .netissä se on tuolla CIL, sille esityksen, jossa on sitten sen raudan kanssa yhteen sopiva virtuaalikone, joka tekee sen, tai joka tekee siitä sen pinokoneesityksen, joka siinä raudassa ajetaan. Käytännössä leikkaa monta työvaihetta ja helpottaa sitä työkuormaa, että jos me tarvitaan tuki uudelle raudalle, me lisätään se siihen alusarkkitehtuuriin. Jos me tarvitaan tuki uudelle kielelle, me lisätään sille kääntäjä, joka tekee siitä tätä yleisesitystä, jonka jälkeen meillä on vielä hallittava määrä erilaisia työvälineitä ja tarpeita, joita me pystytään huomioimaan eri ohjelmointikielien kanssa työskennellessä. Mahdollistaa myös sen, että me voidaan eri alustoilla käyttää eri työvälineitä ja mahdollisesti yhdistää eri ohjelmointikielillä tehtyjä toteutuksia. Ja kuten sanottu, meillä ei ole yhtä ohjelmointikieltä, mikä tekee huonosti vähän kaikkea, vaan meillä on erilaisia ratkaisuja, jotka voi keskittyä tiettyjen asioiden toteuttamiseen. No, siinä vaiheessa, kun me aloitettiin ohjelman käynnistäminen, puhuttiin siitä, että mitä prosessori lataa muistiin, prosessoriin, mitä
siellä itse. Mitä sinne itse asiassa sinne hiekkalaatikkoon laitetaan sisään? No sinne menee suoritettava tavukoodi, eli se käytännössä se ohjelmakoodi, mitä me ollaan tekemässä. Siellä on keko, missä on tietorakenteet, ja pino, missä on ohjelmasuorituksen aikainen työmuisti. Ja pinokoneeseen liittyen tosiaan käytiin läpi myös sitä, että pinokone on järjestelmä, millä me pystytään käytännössä ratkaisemaan kaikki matemaattiset ja loogiset ongelmat, joten käytännössä se on myös se hallintamuoto, mikä on hyvin yksinkertainen, nopea ja tehokas rakentaa. Ja jos meidän pitää jossain kohtaa vaihtaa kontekstia, eli ajossa oleva prosessi vaihtuu, niin silloin me tallennetaan nämä tiedot vaan muistiin, vaihdetaan muistista joku toinen prosessi tilalle ja homma jatkuu. Käytännössä se prosessi itsessään ei ole tietoinen siitä, että se on välillä poistunut muistista. Se vaan näkee, että sillä on oma keko, missä on omat muistirakenteet, oma pino, missä on oma suorituksen aikainen tieto. Ja tavukoodi, jota oltiin lukemassa jossain kohtaa koodia, eli siinä vaiheessa kun homma jatkuu, niin siltä riviltä tai sitä seuraavalta riviltä jatketaan. Ja kaikki jatkuu niin kuin mitä ei olisi koskaan välillä tapahtunut. No, tätä prosessiympäristöä katsottiin tietysti sitten myös varsinaisesti oikeassa käyttöjärjestelmässä, ja se on enempi tai vähempi sama. Tietysti jos me mennään hienompiin, monimutkaisempiin tai edistyneempiin tekniikoihin, niin meillä voi myös olla jaettuja alueita, meillä voi olla myös muita erikoistuneempia juttuja, mutta käytännössä kokonaisuus toimi samalla tavalla kuin tämä meidän kurssin alkupuolella käsitelty teoreettisempi malli. Samaan tapaan me puhuttiin myös prosessien välisistä suhteista, eli meillä voi olla prosesseja, jotka käynnistää prosesseja, meillä voi olla hajautuksia muuta. Käytännössä joka tapauksessa prosessit pystyy myös kommunikoimaan keskenään, vaihtamaan informaatiota, ja ne pystyy käynnistelemään itselleen lapsiprosesseja, jotka sitten suorittaa jotain osakokonaisuuksia ja palauttaa arvoja. Jos meillä on rauta, mikä sitä tukee mahdollisesti tilanteissa, joissa me halutaan hyödyntää aitoa rinnakkaisuutta, niin se on sitten taas ainoastaan ohjelmoijasta kiinni toteuttaa sellainen. No, muistin osalta puhuttiin sivutuksesta. Eli miten se koko massiivinen muisti voidaan fiksulla tavalla jakaa osiin siten, että me voidaan helposti hallita sitä. Meillä ei tule tarpeettoman paljon fragmentoitumista, eikä meillä tule tarpeettoman paljon tilanteita, missä me joudutaan tekemään ylimääräistä optimointia tai defragmentointioperaatioita sen takia, koska me ollaan hutiloiden jaettu muistia. Kaikki nyt varmaan tietojen käsittelyn perusteista muistaa reppuongelman ja vastaavat muut tapaukset. Sivutushan käytännössä korjaa tämän ongelman sillä, että aina annettavat palat on standardikokoisia, niitä paloja vaan annetaan enempi sitä mukaan, kun niitä tarvitaan, ja sitten jos ohjelma lakkaa olemasta, ne palat vaan vapautetaan, ja sivutustaululla pidetään listaa siitä, että mikä oli mistäkin ja mikä minkäkin käytössä. Ja luonnollisesti, koska me voidaan hallita näiden sivujen määrää, niin me voidaan myös virtualisoinnin ansiosta laajentaa sitä prosessille näkyvää muistia myös sen niin kuin fyysisen nopean muistin ulkopuolelle. Eli me voidaan antaa järjestelmälle lupa varata isompikin alue asia muistiin, mutta me voidaan osia näistä sivuista tai osia näistä koodeista säilyttää jossain hitaammissa paikoissa. Kaikkea ei ole pakko laittaa sinne L2-kakheen, joka on sitä nopeinta muistia. Tai ainoa ainakin siten, että me voidaan siirrellä asioita tarpeen mukaan myös levylle odottelemaan omaa ajovuoroaan. Tämä oli yksi tämän virtualisoinnin keskeisiä teemoja, koska me voidaan silloin myös vähän laajentaa sitä, mitä kaikkea sillä koneella voidaan tehdä tai voidaan vähän höllätä noiden niin kuin fyysisen muistivaatimusten kanssa. No, tietysti tähän liittyen meillä oli myös lukitukset, lukot, semaforit puheena, koska meillä on monta prosessia, jotka saattaa tarvita samaa informaatiota tai muutella samoja asioita,
niin miten me hallitaan sitä, että nämä ajossa olevat prosessit eivät voi häiritä toisiaan tai pahimmassa tapauksessa sotkea kaikkea mahdollista. Lukituksista puhuttiin, jälkimmäisellä puoliskolla puhuttiin myös siitä, että periaatteessa meillä voi myös olla eri tasoisia lukkoja pelkkää lukemista varten. Esimerkiksi ei välttämättä tarvita niin tiukkaa lukitusta sen takia, koska me ainoastaan vaan luetaan informaatiota muuttamatta sitä. Samasta syystä meillä esimerkiksi on käytössä myös konsepti Dirty Bitti, joka mahdollistaa sen, että jos me on luettu levyltä jotain muistiin, niin me vaan heitetään se pois, deletoidaan se jos muistista, jos sitä ei ole muokattu millään tavalla, koska levylle kirjoitus on aina hidas operaatio ja tällä tavalla voidaan myös optimoida toimintaa. Meillä ei ole mitään syytä kirjoittaa levylle takaisin asioita, jotka siellä jo kertaalleen lukee. No vastaavasti, miten esimerkiksi prosessit toimii, miten käyttöjärjestelmässä välitetään tietoa prosessilta toiselle. Signaalit on esimerkiksi yksi tapa hallinnoida toimintaa, mitä esimerkiksi tapahtuu, kun painetaan Ctrl-C ja muuta. Niille on jonkinlaisia oletustoimintoja, niille on myös jonkinlaisia mahdollisuuksia silloin tällöin myös sisältää varantoa tai toimintoja, joita tehdään silloin asioiden korjaamiseksi, jos jotain tapahtuu. Default action tosin useimmissa on joko terminate plus corredump tai ignore, joten käytännössä se on sitten toteuttajasta kiinni, ohjelmoijasta kiinni, mitä haluaa tehdä. Mutta käytännössä tällaiset signaalit pystyy sitten välittämään informaatiota esimerkiksi liittyen siihen, että jos joku rauta ei vastaa tai jotain muuta ei tapahdu, niin miten sitten toimitaan. Säikeet. Puhuttiin jo aikaisemmin siitä, että miten voidaan rinnakkaisuutta toteuttaa. No, se siitäkin puhuttiin tällä kurssilla, se on käsiteltynä aiheena. Eli käytännössä, koska meillä varmasti on myös tilanteita, missä me halutaan samaa aikaisuutta tai meillä on mahdollisuus käyttää useampaa suoritinta, jakaa sitä kuormaa tai tehtävää useamman toteutettavaksi, niin ne oli optio, millä pystyy myös työskentelemään tai joilla se saadaan toteutettua. No, lopulta tietojärjestelmä tai tiedostojärjestelmä siis, miten sellainen rakennetaan, jos meillä on levy, niin sehän ei ole periaatteessa mitään muuta kuin pitkä rivi tyhjiä paikkoja. Eli miten käytännössä tiedostojärjestelmä toimii, miten se on rakennettu, mitä sieltä löytyy, missä on metadata, missä on varsinainen data, minkälainen kirjanpito siellä on, minkälaisia ominaisuuksia, asioita ja toiminnallisuuksia sillä puolella on tallennettu. No, siinä lyhyesti kutakuinkin kaikki se, mitä tällä kurssilla puhuttiin. Eli me käsiteltiin ja katettiin hirvittävän laaja määrä konsepteja. En epäile tällä hetkellä hetkeäkään, etteikö siellä te, jotka kotona näitä videoita kattelette, olisi hieman huolissaan siitä, että mitä ihmettä tällä kurssilla tentissä voidaan kysyä, tai pitääkö mun oikeasti kaikki tämä osata ulkoa tai ymmärtää, että ennen kuin mä uskallan siihen tenttiin mennä. Joten käydään nyt koska teillä projektin tiedot on jo käsissä, te tiedätte sen, että miten se palautetaan, mitä siinä kysytään, ja itse asiassa siihen on tänään lisätty myös ohjeita, kuinka toimitte siinä tapauksessa, jos teiltä meinaa aika loppua kesken, niin katsotaan seuraavaksi vielä loppuun sitä, että mitä siinä tentissä itse asiassa tarkalleen ottaen sitten tulee olemaan. Eli aloitetaan nyt sillä, että tosiaan kurssissa on kaksi pakollista asiaa, jotka teidän pitää saada suoritettua. Harjoitustyö, eli ne miniprojektit, sekä tämä Moodle-kotitentti, joka pitää saada läpi. No, harjoitustyöohjeistukseen on tosiaan se on annettu teille kokonaisuudessaan jo kurssi alkaessa. Sen lisäksi, jos teille nyt tulee sellainen tilanne, että te huomaatte, että teiltä yksinkertaisesti loppuu aika kesken,
niin koska meillä tänä keväänä on käytössä näiden poikkeusolojen takia ja muutenkin 3 viikon tenttiviikko, niin jos te tarvitte jatkoaikaa, niin siinä tapauksessa käykää lukemassa kurssisivuilla olevat ohjeet. Huomatkaa kuitenkin se, että jatkoaikaa saadaksenne teidän pitää palauttaa jonkunlainen työversio ennen deadlinea, josta mä näen, että te olette aloittanut sen homman tekemisen ja te aidosti tarvitsette sitä jatkoaikaa sen valmiiksi saamiseen. Mutta joka tapauksessa siitä on lisää ohjeita siellä. Moodle-kotitentti, joka on siis se toinen pakollinen vaatimus, niin siinä on käytännössä sama systeemi kuin oikeastaan kaikilla muillakin kursseilla, joiden Moodle-tenttien kanssa te nyt olette tutuksi tulleet enempi tai vähempi pakosta, koska me ollaan eletty näitä poikkeusaikoja. Tällä kertaa meillä joka tapauksessa kuitenkin on 4 kappaletta 5 pisteen tehtäviä, joista te voitte jättää yhteen vastaamatta. Eli tentistä maksimissaan voi saada 15 pistettä. Ja teidän pitää saada vähintään 7 pistettä, jotta te saatte sen tentin läpi. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että te voitte yhden niistä 4 tehtävästä jättää kokonaan väliin ja vastaatte 3 parhaaseen tehtävään, joista te mielestänne tiedätte kaikista eniten. Koska kyseessä on Moodle-kotitentti, teillä luonnollisesti saa olla kaikki kurssin materiaalit käytettävissä, mutta muistakaa lisätä tieto siitä, mistä te olette tämän informaation ottaneet. Jos te käytätte kurssikalvoja, kurssikirjaa, jotain muuta verkkolähdettä, niin se on mulle ihan ok, kunhan teillä on tieto siitä, mistä te sen tiedon olette ottaneet. Ja tosiaan arvosanaa varten teidän pitää saada harjoitustyö ja tentti läpi. Periaatteessa teillä voisi olla minimipisteet tai pisteet johonkin ykköseen, ehkä heikkoon kakkoseen arvosanana saamatta jompaa kumpaa läpi. Mutta jotta te saatte hyväksytyn arvosanan, teillä pitää olla jompikumpi tai itse asiassa molemmat suoritettuna. Ja sen lisäksi harjoitustyössä teillä pitää olla 1 tehtävistä toteutettuna niin hyvin, että siitä saa ne riittävät pisteet kasaan, siitäkin lisää ohjeita netissä. Jos teillä on aikaisempia osasuorituksia, eli te olette vanhempia tietotekniikan opiskelijoita, jotka on käyneet aikaisemmin käyttöjärjestelmät tai systeemiohjelmointinimisen kurssin ennen kuin nämä asiat yhdistettiin samalle kurssille, niin teidän tulee ilmoittaa ennen tenttiä, että teillä tällainen on. Te ette automaattisesti saa kompensaatiota tai sitä projektin toteutuskompensaatiota kummastakaan. Mutta jos teillä sellainen on, niin ilmoittakaa mikä ja minä vuonna, niin kun asia on tarkastettu ja kunnossa, niin sen jälkeen saatte hyväksi luvun siitä projektityöstä. Eli tämän kurssin tentti pidetään Moodle-kotitenttinä. Se siis tarkoittaa sitä, että kun tämä kevät lukukauden päättävä tenttiviikko alkaa, niin ensimmäisenä tenttiviikon arkipäivän aamuna maanantaina kello 9 kurssin Moodle-sivulla olevan tentti-alisivun linkit alkaa toimia. Ja te sinne pääsette sieltä klikkaamaan itsenne tenttikysymysten pariin. Jokainen voi yhdellä ilmoittautumisella kokeilla tämän tentin tekemistä kerran. Ja tentti sulkeutuu sitten vastaavasti jälkimmäisen tai viimeisen luentoviikon perjantaina kello 4 iltapäivällä. Eli te voitte koko tämän kevään päättävän tenttiviikon tai tenttijakson ajan päättää, milloin te käytte tätä tenttiä kokeilemassa. Tarkemmat ohjeet muuta käytännön asiaa, tarkempi aikataulu siitä, että mitkä päivät tämä kurssin tentti nyt on auki, löytyy Moodle-sivuilta ja ne vastaa samoja tietoja kuin mitä Eelutin tämä kevät lukukauden tenttiviikot vastaa. Eli ensimmäisenä aamuna 9 aukeaa ja viimeisenä päivänä 4 menee kiinni. Siinä vaiheessa, jos teillä sattuu vielä olemaan tentti kesken, kun se menee kiinni, niin vastaukset jää lopullisiksi
myös siinä tapauksessa, että teillä olisi aikaa ollut jäljellä. Ja tietysti yleisenä ohjeena kaikki, mitä tentissä kysytään, kaikki, mistä puhutaan, on näillä videoilla kertaalleen ainakin mainittu. Eli jos te mietitte, että kun niissä kirjoissa on satoja ja satoja ja satoja sivua tekstiä, niin kaikki, mitä tentissä kysytään, on mainittu jossain näistä tämän kurssin luentovideoista ainakin kerran. Ja no, se ei tietysti hirveästi lämmitä, koska se on nyt yli 10 tuntia videota, mutta jos te olette kurssia aktiivisesti käynyt, niin jokaisesta esitellystä asiasta on myös jossain vaiheessa jollain luennolla puhuttu. No, joka tapauksessa teillä on aloittamishetkestä eteenpäin 3 tuntia aikaa vastata esitettyihin kysymyksiin. Jos teillä on oikeus jatkoaikaan mistä tahansa syystä ja teillä on paperityöt kunnossa opintotoimiston kanssa, opintopalveluihin toimitettu tiedot ja sieltä olette saaneet luvan jatkettuun tenttiaikaan, niin sitten otatte sen tentin, jossa on 5 tunnin tehtäväaika. Jos teillä ei ole oikeutta siihen 5 tunnin tenttiin ja käytte sen tekemässä, se on automaattisesti 0 pistettä suorituksesta, mutta joka tapauksessa ne on hyvin selkeästi merkattu erilleen toisistaan, joten aloittakaa se tentti, mihin teillä on oikeus, ja siinä on sillä hetkellä, kun se 3 tuntia tai 5 tuntia on täynnä, kaikki siihen mennessä kirjoitettu jää lopulliseksi vastaukseksi. Tietenkin te voitte lopettaa aikaisemminkin, mutta muistakaa, että teillä on tasan se aika käytettävissänne. Te ette voi sitä laskuria nollata, keskeyttää, ettekä aloittaa alusta sen jälkeen, kun te olette aloittanut. Eli aloittakaa se tentin tekeminen vasta silloin, kun olette varma, että te jaksatte ja pystytte sen tekemään alusta loppuun asti kerralla. Tentin te saatte tehdä kotona tai missä tahansa vapaana olevassa tilassa. Yliopistollakin te saisitte sen muuten tehdä, mutta se taitaa olla vielä toukokuussa kiinni. Joka tapauksessa missään ei ole erikseen varattua tilaa tämän tentin tekemiseen, mutta joka tapauksessa, koska te voitte työskennellä kotona ja käyttää mitä apuvälineitä haluatte tai tarvitsette, niin te saatte itse päättää ja omista järjestelyistänne. Joka tapauksessa nyt vieläkin yhteisesti tässä muistutan, että käyttäkää täyskokoista tietokonetta, ei mitään miniläppäriä, tablettia, kännykkää, muuta vastaavaa. Osassa tehtävistä pyydetään mahdollisesti piirtämään kaavioita, kirjoittamaan lyhyt pseudokoodi ja selittämään, miten joku asia toimii, tai muita vastaavia teknisiä juttuja, joten te todennäköisesti tarvitsette myös kaavioeditorin sen tenttiin vastaamista varten. Todennäköisesti sen takia, koska nämä tehtävät tosiaan arvotaan isommasta puulista keskenään samantasoisia tehtäviä, joten osa teistä saattaa tarvita kaavioeditoria, osa teistä saattaa joutua kirjoittaa koodia, osa joutuu tekemään molempia ja osa ei joudu tekemään kumpaakaan. Ja muistakaa, että tentin tehtävissä on maksimimerkkiraja. Noudattakaa sitä, ylimenevää osaa ei lueta eikä pisteytetä ja ylityksestä itsestään jo voidaan, jos se on hyvin pitkälti pahasti mennyt yli, niin voidaan siitäkin myös antaa jonkunlaisia miinuspisteitä. Ylimenevää osuutta ei siis huomioida millään tavalla arvioinnissa, ja jos te lisäätte kaaviokuvia tai taulukoita, niin ne on aina 500 merkkiä, ellei tehtävä annossa ole erikseen muuta ohjeistettu tai annettu niin sanotusti ilmaisia kuvia, jotka eivät vie tai vähennä teidän käytössä olevan maksimivastauksen pituutta. Ne on merkattu joka tehtävä erikseen, lukekaa ne ja noudattakaa niitä. Ja tosiaan, verkkolähteet on ok, oppimateriaalit on ok, kirjat on ok, lähdeviittaukset kaikkiin tehtäviin. Mistä te tämän tiedon olette ottaneet? Ja luonnollisesti tietysti oletetaan, että kaikki on rehellisiä, mutta koska me ei voida pelkkään oletukseen luottaa, niin tietysti kaikki tekee oman tentin. Tenttivastaukset voidaan satunnaisluontoisesti ajaa plagiaattitarkastuksen läpi,
satunnaisotannalla tarkastaa läheisemmin. Ja suora kopypasteeminen ja kaverilta prujaaminenhan on lähtökohtaisesti kiellettyä. Eli kaikki kirjoittaa oman vastauksen ja kaikki tekee oman tentin. Ja jos joku näistä tällaisin näinkin löyhillä ja yleisesti sallivilla ehdoilla päättää vielä ryhtyä prujaamaan, niin kiinni jääminen johtaa joka tapauksessa, kaikissa tapauksissa ja niin tarvittaviin jatkotoimenpiteisiin. Ja koska tämän kurssin luennoitsija on jo valmiiksi koulutusohjelman johtaja, niin pääsette keskustelemaan mahdollisesti myös dekaanin kanssa, tapaamaan opetuksen vararehtorinkin, jos asia päätetään ihan juurta jaksain tutkia. Joissain tapauksissa tosin teidät saatetaan vaan potkia kurssilta trujaamisen takia, mutta joka tapauksessa kaikista plagioinneista tulee jälkiseuraamuksia. Ja kannattaa myös muistaa, että tämä koskee myös tilanteita, missä te ostatte tai mahdollisesti kopioitte vastauksia joltain sellaiselta opiskelijalta, joka on aikaisemmin suorittanut tämän kurssin tentin tai suorittanut tämän kurssin loppuun. Myös heidän suorituksensa on meillä tallessa ja myös heidän vastauksiensa kopypasteeminen tai plagiointi on brujaamista, joka johtaa jatkoseuraamuksiin. En tietenkään pahalla tätä sano, enempi hyvällä ja muistutuksena siitä, että fair play ja kaikki tekee oman hommansa. Ja jos te olette asiallisesti itse vastaukset kirjoittanut, niin mitään ongelmaa ei siinä tapauksessa tule olemaan. No, viimeinen asia, jonka tässä haluan vielä tuoda teille huomattavaksi. Eli kurssillahan oli 14 luentokertaa, joilla käsiteltiin noin 20 erilaista pääaihetta. Kurssin Moodle-tentissä on noin 20 samantasoista tehtävää. Useimmissa pitää selittää termejä, se kuvailla jotain asioita, selittää miten joku algoritmi tai muu vastaava toimii, piirtää kaavio jostain tapahtumajärjestyksistä muuta. Näistä teille arvotaan 4, joista 3 teidän pitää vastata. No tietysti tämä myöskin tarkoittaa sitä, että olisi varmaankin kohtuullisen hyödyllistä tehdä näistä 20 pääaiheesta jonkunnäköinen valmistautumispohja. Eli jos teidän pitää selittää sen perusajatus, niin teillä on jonkunlainen pohja noin 2000 merkin mittaiseen vastaukseen. Erilaisia permutaatioita tämän kurssin lopputentistä on yli 2000 kappaletta. Eli vaikka kaikki tämän kurssin opiskelijat suorittaisivat samaan aikaan tätä tenttiä jossakin keskustan ravintolassa, no ei siinä, se rikkoo koronarajoituksia, älkää tehkö niin. Mutta joka tapauksessa teillä todennäköisesti ei tule kukaan teidän kaverinnekaan tekemään samaa tenttiä. Eli ei kannata lähteä sillä liikkeelle, että no yhdessä tehdään ja vähän modataan vastaukset erilaisiksi. Teitä voi olla aika montakin siellä luokassa ilman, että teillä on yhdelläkään samaa tenttikysymystä vastattavana. Ja viimeinen vinkki on se, että muistakaa vastata jokaiseen esitettyyn kysymykseen. Tavallisin tapa menettää tämän kurssin tenteissä pisteitä on unohtaa vastata kaikkiin kysymyksen kohtiin. Ja vielä viimeisenä asiana. Tuossa on otsikot kaikille siellä systeemissä oleville kysymyksille. Termistoja tarkoittaa sitä, että siinä on 5 termiä, jotka liittyy jollain tapaa toisiinsa, ja teidän tehtävä on selittää, mitä ne termit on. Muuten nämä on enempi tai vähempi luentojen pääotsikkoja, joten noista, jos lähdette itsellenne valmistautumislistaa tekemään, niin todennäköisesti tulette melko pitkälle siinä tentissä pääsemään. Ja se oli siinä. Eli viimeisen luennon viimeinen kalvo. Kaikki, mitä tällä kurssilla oli tarkoitus sanoa, mistä oli tarkoitus puhua, on nyt sanottu ja puhuttu, joten oikeastaan se, mitä tällä kurssilla enää jää tehtäväksi, on se, että te toteutatte omat tehtävänne loppuun, käytte tekemässä tentin, ja se on siinä. Tietysti, koska tämä viimeinen video nyt julkaistiin jo viikolla 13 pääsiäisen takia,
niin on tietysti järkevää, että tämän loppuun tekemisen kannalta teette nyt viikon 13 viikkotehtävät, jos edelleen pisteitä tarvitsette. Sen jälkeen vaikkapa ensi viikon käytätte projektityön viimeistelyyn tai siihen pisteeseen tekemiseen, että saatte palautettua työn, jos se saa jatkoajan tai joutuu jatkokierrokselle, jatkoajalle sitten se joutuu. Mutta joka tapauksessa muistakaa, että keskinkertainen ja palautettu on merkittävästi parempi kuin täydellinen ja palauttamatta jätetty. Ja sen jälkeen, kun se työ on tehty, käykää katsomassa luennot läpi, kattokaa kalvot läpi, käykää tekemässä tentti ja sen jälkeen lähtekää kesälomalle, kesäduuniin, kuka minnekin. Ja arvosanat tulee sitten kuukauden sisällä siitä, kun tentti on sulkeutunut. Mutta kurssi oli tässä. Kiitos osallistumisesta. Ja siinä tapauksessa, että saatte kaikki suoritteet tehtyä, saatte loppuarvosanan, onneksi olkoon, muistakaa käydä vastaamassa palautekyselyyn. Jos päädytte jatkamaan tätä kurssia kesäopintoina, niin muistakaa ilmoittautua kesäopintoihin, koska se on hallinnollisesti eri kurssi kuin tämä nyt päättyvä kevään kurssi. Ja jos päätätte ensi syksynä tai ensi vuonna osallistua uudestaan, niin sittenhän me näemme viimeistään ensi syksynä. Mutta tosiaan, muistakaa kurssipalaute. Ainoastaan kurssipalautteen avulla me voidaan näitä kursseja kehittää. Ja käykää tekemässä tentti, palauttakaa projektityö. Onneksi olkoon, jos saitte kurssin valmiiksi ja saatte loppuarvosanan. Joka tapauksessa kaikille kurssia suorittaneille oikein hyvää kesää ja palataan asiaan muissa merkeissä ensi syksynä. Moi moi!